sunnuntaita. Puhelimella kuvaa, että täällä on suht kova pakkanen, tai 16 tuuloa kovaa. Venäläisissä elokuvissa. En tiedä miten akku kestää. Vaataan pikkupätkä täällä. Salamelassa. Joo, kolmatta päivääkö se nyt lähellä torstaina, kun minä lopetin siis sokerin syynnin. Nyt alkaa jo olla ihan sille, että en oikeastaan tän näkään kuin kahvia juonut, kello on yli 11. Ei oikeastaan näläkäkään. Virkkimpi olo. Tuntuu tämän vähempi turottelua tuo pöötsikki, että ei ole niin kuin viimeisillään raska. Ihan hyvä fiilis. Suosittelen. Se on ihan välillä hyvä vähän paastota ja olla vaikka sokeritta, niin kuin vaikka nyt mitään pitempään sitä vaan. Voin sanoa, että tästä on aina kiistattomasti hyötyä. Minä nyt mennä olla pitempäänkin, että lähtis vähän ihratkin kävelemään. Semmosta. Tää mulla piti vielä sitä sanoa, kun... Niin, se on tosiaan jännä, että se, niin se nälän tunnekin häviää. Tosiaan en nyt ihan sille. Katon nyt ne sokerit silleen, että ylimääräistä, niin kuin, että ei mitään semmosia jogurtteja sokeroituja. Se on ihan hyvä, kun katsoo, että paljon osassa grammassa, että jos sitä nyt on alle 5 vaikka. Mieluummin tietysti ihan reilusti pistää se sokeri, mitä ei nyt haluu vaan tiukalle vettää se, mutta nää nyt niin kuin pystyy vain. Sitten on tietysti proteiinia ja rasvoja ja semmosia tilaa energiaksi. Tämmönen tietämys minulle. Joo, Keijon nimipäivä, mutta onnea Keijalle muutaman tunnekin. Vieläkö se kuvaa, katsottamatta turhaa hyvin. Mutta katsottaa ympärille, Salamelassa on. Aivan mahtava helmikuinen sunnuntaikeli. Tosin kyllä ehkä pikkusen liian kovaa tuo tuuli on tähän pakkaseen nähden. Näin se on. Kulla. Mulla oli kyllä vielä joku pointti. Pointti oli kyllä. Kyllä, tämä käy kyllä myöhemmin päivällä, kun on semmonen vähän urheilullisempi lenkki. Tässä. Ei, en minä muista nyt, mitä mulla oli asia. Mulla oli joku oikein hyvä ajatus. Onko se muuten joku laskiaisviikko ollut tässä? Onko se joku sunnuntai? En minä tiedä. Saattaa olla. Mutta ei katse aata, kun lähtee tuonne lapsien luokse kävelemään. Chilwish. Makaronivelliä tekemään kohta. Lasten suurta herkkua. Lapsena tykkäsin itsekin. Se on helppo tehdä, keittää makaronit. Ensin veissä tietysti. Sitten kun ne on pehmeitä, niin lisää hyvää maitoa ja maijon siihen ja voita ja suolaa. Ja onhan se hyvä. Itse en toki kyllä nyt pysty syömään sitä, kun siinä on sitä hiilihydraattia. Ja on kyllä viljaa. Joo. Vaan ei siinä mitään tämmöstä. Tämmöstä höpinnä tänne. Jatketaan hiilihydraatitonta elämää. Tai niukka sellaista. Puntarikka mulla ei oo, ei nyt enää stack. Hävisi ihmeellisesti nyt tuossa. Mutta kyllä sen tuntuu. Kyllä sen tuntuu sen painon tippumisen muutenkin kuin puntarilla. Mutta lopetellaan video ja nähdään seuraavalla videolla. Hei vaan kaikille ja hyvää alkavaa viikkoa sitten. Juu, hei!